Ollaan. Parhaimmillaan mentiin tosta Sollomusjärven yli ja Joonas yrittää kameran kanssa kikkailla tuolla takana ja tuonne olisi suunta mihin mennään. Tää on kyllä hienoa maisema. Ainakin tällä hetkellä sää on makia. Aivan jäätävä mäki. Meillä on nyt JR27 koetuksena. Yritän tässä nyt kuvata käsi tärrää kautta saa rinteessä asti. Aivan jäätävä se. Kiisseliä lämmitellään ja sit ois mysliä sen kanssa. Tämmönen aamiainen. Ja leipää ja metukkaa ja pikkelsiä ja kaikkea. Sitten lähdetään tuon. Siinä pitäisi olla kalla. Tuolla on meidän varusteet puuta vasten. Jos olisi tullut kauheena lunta niin että ne olisi täynnä. Siinä on evästä. No niin, eka harri. Ätsäri eka harri, kiitti. Ätsärinen. Eikö taime? Mutta tää rauto on liukas kala. Ja riski. Upea. Kertaan kaikkia. Ai saatana. Kehtaako tää video kellekään näyttää? Tähän on ihan... Ei saatana ja terävät hampaat. Otetaan kuva. Se käytetään näin vai? Juu, hyvä ei paha. Ruskista. No niin, tässä vähän olisi rautupaisteluhommia. Letuntekohommia ja Notski on kyllä aika lämmin, niin kuin sanottaisiko tähän paisteluhommaan vielä. No mitä tuumaa joo. On se aika lämmin. Mutta tässä vois loimuttaa ne rautut. Ja laittaa pannulle tuohon. Tässä on hyvä. Aika vettä tähän jo valaa. Tänään kuu. Ja kakkoo vähiten. Vettä tulee. On paska keli. Vettä jäällä. Mutta sitten pitää yrittää nauttia näistä hienoista maisemista.
Cruise-moottori pääsee levolle ja ahkiot nakataan kyytiin. Viimeiset sanottaisiko 4 kilsaa oli aika tiukkaa. Varmaan näkee naama. Mutta ei muuta kuin inariin.